semmoinen, mikä on musta kauhean turhauttavaa ja huolestuttavaa liittyen tähän vihapuheeseen ja sananvapauteen, niin on jotenkin se, myös poliittisessa keskustelussa, että tuntuu, että siihen vihapuheeseen helposti, niin kuin, että siihen ei oikein saada niin kuin mitään otetta. Että sitten se on heti ikään kuin sananvapauden rajoittamista, jossa nostat esille, että sä et voi nyt sanoa tuota ihmistä homohinttineekeriksi, niin se on ikään kuin saman tien mennään jotenkin semmoiselle alueelle, missä älä tuu nyt mua sitomaan ja sanomaan, mitä mä saan tehdä tai en saa tehdä, tai tämä oli sarkasmia, tai että ikään kuin asiat syljetään ensin ulos, ja sitten kun sitä lähdetään purkamaan tai siihen pysähdytään, niin aina löytyy joku selitys, millä ikään kuin se alkuperäinen viesti ei olekaan sitä, minä se on kuitenkin välittynyt sille kohteelle ja kuulijalle. Se on vähän sama kuin ylipäätään sanankäytössä. Mut usein kysytään neekerisanan esimerkiksi käytöstä, että mitä siitä on ikään kuin mieltä. Ja mulle se on sana, millä ei ole oikeastaan mitään muuta kuin negatiivista kaikua kaikkeen, mihin mä sen yhdistän tai missä yhteyksissä mä oon sen kuullut. Ja silti joutuu väittelyihin ihmisten kanssa, jotka on sitten vaikka käynyt koulua, kun on opetettu vielä niin kuin neekeri. Ja sitten ikään kuin taistellaan siitä, että heidän pitäisi kuitenkin saada käyttää sitä sanaa. Ja sitten on vaan, että tämä on niin turha taistelu, että miksei me voida tässä kohtaa nyt kuitenkin mennä niin kuin sen kohteen mukaan. Että jos mä sanon sulle, että se ei tunnu hyvältä, niin voidaanko me päästä siitä sanasta irti ja siirtyä johonkin seuraavaan. Niin sama usein siinä vihapuheessa ja poliittisessa keskustelussa erityisesti, että mennään tämmöiseen, niin kuin, että liikutaan semmoisen rasismin niin kuin liepeillä jotenkin siinä retoriikassa. Ja sitten kun se joku sanoo ääneen, niin sitten se vastapuoli niin kuin vaan käyttää ihan hirveästi paukkuja siihen, että täytyy olla oikeus sanoa, ei tämä ole sitä, mitä sinä kuulet.